Suomalaisesta yhteiskunnasta lähtee joka vuosi pois ihmisiä aivan liian varhain. 7 nuorta eläköityy mielenterveyssyistä joka päivä. Se on 2800 nuorta ihmistä vuosittain. Yhden nuoren eläköityminen mielenterveyssyistä maksaa 4 miljoonaa. Se on 2800 kertaa mitä kerrotaan, niin summa on 6,6 miljardia. Tärkeintä kuitenkin on se, että minkälainen inhimillinen kärsimys ja kapea elämä se on näillä ihmisillä odotettavissa. Me voitaisiin tehdä sille asialle paljon. Monien näiden nuorten asioita me voitaisiin ratkaista, jos me satsattaisiin siihen tarpeeksi ajoissa. Siinä olisi paljon varaa satsata se 4 miljoonaa. Se riittäisi hyvin moneen asiaan, jos me käytettäisiin edes pieni osa siitä tarpeeksi varhaa ja välitettäisiin siitä asiasta. Tällä hetkellä me tehdään näiden ihmisten hyväksi ennen kuin he eläköityy hyvin vähän. Tässä kohtaa me voidaan muuttaa.